Tervepä terve, se on Lauven tässä, eli mä aloitan vlogaamisen, kerron vähän itsestäni ja elämästäni ja mitä on kokenut, mitä on nähnyt ja kaikkea sen sellaista. Ja kuten tuossa alussa sanoin jo, että mun nimi on Lauven, sukunimi on Sadiki, synnyin Afrikassa vuonna 2002 ja 2-vuotiaana muutin Kongoon. Kongossa asuin 3 vuotta, sitten 5-vuotiaana muutin tänne Suomeen ja nyt mä asun siis Suomessa. Olen asunut jo 5 vuotta ja jos vertailee Kongoa, siis niin kuin Afrikkaa ja tätä Suomea, niin niissä on kyllä aika isot erot. Ja me muutettiin Kongosta sen takia, koska siellä oli liikaa sotaa, liikaa väkivaltaa, liikaa semmoista ei viihtyisää. Ja olen asunut 7 vuotta Suomessa, kävin eskaria täällä Suvilahden koulun eskarissa. 1-luokan mä olin täällä Palosaaren koulussa ja 2-luokan, 3-luokan, 4-luokan ja 5-luokan mä olin Vaasan kristillisessä koulussa ja nyt mä oon tämän 6-luokan täällä Suvilahden koulussa. Niin ja en oo muuten enää kauan yläasteella. En oo muuten enää kauan ala-asteella. Menen kohta yläasteelle. Yes! Ja toivottavasti yläasteella myös on kaikkea semmoista kivaa, viihtyisää, ei mitään hakkauksia tai mitään sellaista. Niin, sellaista. Ja kavereista mä voisin myös vähän kertoa niistä. Eli mulla on kyllä ihan luotettavia kavereita, ei kerro mulle salaisuuksia kellekään, vaan pitää omalla tietonaan. Ja niin, eli mulla on kavereita Länsi-Suomesta ja aika paljonkin. Etelä-Suomestakin on Helsingistä, Tampereelta, niin sieltä. Sitten on myös Seinäjoelta, Jyväskylältä ja Oululta. Sittenkin on ollut Kuopiossakin. Ja Vaasassakin on ihan hyviä kavereita, aika paljon. Ja kertoisin vähän mun lempikouluaineista ja mun haasteista ja vahvuuksista. Mun vahvuukset kouluaineissa on mun mielestä biologia ja maantieto, sitten kuvataide, puutyö, eipä taida olla, ja musiikki ja englanti. Kivaa, mutta musiikki on vähän semmoista haasteellista, en tiedä, mutta haasteet on erityisesti matematiikka. Sitten tulee äidinkieli ja uskonto. Ja miten niitä nyt onkaan. Ja mä haluaisin, että te jotka katsotte tätä videota, voisitte ehdotella, mitä videoita mä laittaisin tänne myöhemmin. Kuten parkour-videoita, sketsejä, skeittausta, futista, mitä niitä nyt on. Toivottavasti ehdottelette niitä videoita sitten tänne tubeen, eli ei tässä kai muuta. Se olisi moro!